Terve. Nimeni on Javier González García. Tervetuloa Lappeenrannan teknillisen yliopiston kielikeskukseen. Koulutamme täällä opiskelijoitamme menestyviksi osaajiksi eri kielissä ja kulttuureissa. Suosittelen, että otat huomioon vieraat kielet, kun suunnittelet opintojasi, sillä kielet ovat selvä erottava tekijä työnhaussa, olkoon työpaikka Suomessa tai missä maailman kolkassa tahansa. Espanjan kielen lehtorina kutsun sinut tutustumaan kieleen, joka yhdistää jo yli 400 miljoonaa ihmistä maailmassa. Espanja on virallinen kieli 21 maissa ja se on eurooppalaisista kielistä toiseksi puhutuin kieli maailmassa englannin jälkeen. Sen lisäksi espanja on kasvanut vieraana kielenä hurjalla vauhdilla viime vuosina. Brasiliassa, Yhdysvalloissa ja Kanadassakin se on ensimmäinen vieraskieli. Ja Euroopassa se on toinen vieraskieli englannin jälkeen monissa maissa, kuten Ruotsi, Saksa, Ranska tai Englanti. Vastatakseen haasteeseen kielikeskus tarjoaa kaiken tasoisia espanjan kielen kursseja. Voit siis aloittaa aivan nollasta ja päästä nopeasti eteenpäin ammattitasokursseihin, jossa opit sekä työskentelemään täysin espanjankielisissä ympäristöissä että upoutumaan uuteen kulttuurimaailmaan, juhlineen, perinteineen ja kansanluonteineen. Nämä kurssit voivat olla melko merkittäviä urallasi, sillä Espanjasta on tullut myös globaali liikekieli. Kannattaa muistaa, että Espanja on jo maailman 2. suurin talous ja espanjankieliset maat ovat kehittymässä aivan uudelle tasolle. Nyt suomalaisten yritysten investoidessa enemmän kuin koskaan espanjankielisiin maihin kannustamme sinut oppimaan eurooppalaista kieltä, joka kasvaa eniten maailmassa tulevina vuosikymmeninä. Espanjan kieli avaa oven vaihto-oppilaspaikoihin yli 30 yliopistoon maailmassa, Espanjassa, Meksikossa, Argentiinassa, Chilessä ja Uruguayssakin, ja siitä tulee tärkeä resurssi työnhaussasi. Bienvenido a clase. De pronto espanto todas las penas, el sol se pone y sale con ella, me cuenta a veces historias amargas y yo desato tormentas.